No niin, hyvää huomentapäivää tai oikeastaan päivää täältä Tunnekehon aakkosista. Ja tänään olisi joku 6. jakso ja otan tällaisen tunteen esiin kuin kauhu. Ja miksi kauhu? Sehän on yksi pelon muodoista. Niin tänä aamuna poistin sitä omasta kehostani ja tästä systeemistä tosi vahvasti. Jos näette, että mulla on vähän punaiset silmät päin verestää, niin en ole ollut ryhmiskelemässä, vaan on itkenyt silmät päästäni pois. Miten pääsin tähän syvään tunteeseen ja kokemukseen, niin tämä on tapahtumasarja. Ja kun on sitoutunut nyt tähän tällaiseen itse tutkiskeluun ja puhdistamaan tätä tunnekehoa, niin viikonloppuna meillä oli ystäviä täällä meillä ja sitten yksi niissä herätti musta suurta ärtymystä. Ja kun me ollaan tässä ystäväpiirissä niin kun sitouduttu myös siihen sparraamaan niin sanotusti toisiamme näissä tunnepuolen asioissa ja sitä, että mitä mä peilaan siitä toisesta ihmisestä itseeni, että mikä tunne siellä itsessäni on, jonka tuo toinen saa pintaa. Ja no hänen kanssa sitten käytiin tuossa keskusteluja ja mulla oli eilen niin kun käsi sillain. Nyt on siis tiistai, niin maanantaina oli käsi sillain vasen olkapää, etten saanut ylös, oli niin kipeä, tiesin, että täällä, ja keho tuntui tosi tukkoselta, niin tiesin, että nyt on jotain nousee pintaa sellaista käsiteltävää taas kerran. Ja sehän oli, pääsin sitten tuossa, sain hyvin tuossa aamulla itselleni aikaa, ja luvin taas vähän kirjaa, ja tunnustelin kehoa, ja sitten se niin kuin lähti purkautumaan. Talo oli tyhjillä ja jäin vauvan kanssa. Ja sitten se sellainen niin kuin kauhu ja pelko, ja mitkä menneisyydessä liittyvät tapahtumat siihen on niin kuin liittyy. Ja mulla niin kuin keho alkoi tärisemään. Se alkaa, niin kuin, jos mä koen pelkoa tai kauhua tällaista tilanteita, niin se alkaa automaattisesti tärisemään. Niin nyt se alkoi vaan menettää vasen käsi sillä niin kuin vispaamaan ihan tosi paljon. Antauduin sille tunteelle ja sitä kauhua tuli. Ja sitten pääsin myöskin kiinni siihen tunteeseen ja siihen, miksi tämä ystäväni mua ärsyttää ja mikä siinä oli sellainen. Ja se oli aika niin kuin iso se vyyhti ja se liittyi tosiaan menneisyyden tapahtumiin ja sellaisiin. No siinä oli mukana, on ollut väkivaltaa ja aseita ja tällaistakin. Et se on ollut tosi itselleni sellainen syvä kokemus ja pelottava, siis kauhun. En tiedä, kuinka moni on kauhun tunteita teistä kokenut, mutta en halua ainakaan itse olla sen takia kauhuelokuvia, en ole tykännyt katsoa. Ja pienenä katsoin tällaista TV-sarjaa kuin Twin Peaks, niin sekin liittyy sitten siihen. En tiedä, että olen katsonut sitä, mutta sehän on tosi menee tuonne alitajuntaan tosi voimakkaasti. Ja ai että, no anyway, pääsin tähän kauhun kokemukseen käsiksi. Meillähän kaikilla niitä ei varmasti ole menneisyydessään näin, että on tuntenut oikeasti kauhua. Sitä voisi sanoa myös paniikki. Mä uskon, että se kauhun kokemus on myöskin niin kuin paniikkihäiriöt johtuu siitä, että on kokenut sellaista. Ja sitä ei ole sieltä systeemistä saanut tuotua pois. Mutta nyt mä sain sen sitten, vauva oli siinä mukana, leikki omiaan. Mä laitoin sitä musiikkia soimaan. Mulle se on tällä hetkellä Within Temptationia ja pääsin kyllä tosi syvälle. Ja sieltä tuli niin, kuin niin syvältä sitä itkua ja kauhua ja sitä niin kuin pelkoa, että se, niin kuin, se vaan tuli, niin kuin se tuli, tuntui, että se tuli tosi syvältä se itku ja sellainen. Ja samalla mä tunsin sitten, että se mun käsi alkoi vapautumaan. Mä tunsin, miten tää hartialinjaston painu alemmaksi, hengitys syveni ja kuinka ollakaan sen puolitettuun sen itkusession ja tavallaan sen keholiikuttelun jäljiltä, niin mulla ei olekaan enää olkapää kipua. Ja eilen se oli tosiaan niin kipeä, että en saanut sitä ylös. Ja mulla oli pari kuukautta sitten, kävi samoin oikealle olkapäälle, sitten päästiin sellaisia jotain tosi syvältä tulevia tunteita taas pois sieltä, niin kuinka ollakaan, niin se oikea olkapääkin parani. Siihen käytin myös silloin toki vähän tällaista mekaanista, kävin hierojalla, fysioterapeutilla yhden kerran ja näin, niin siinä saatiin se paras tulos sitten aikaiseksi. Ja sitten on tämä puhe sitten. Mutta kun näihin tunteisiin pääsee käsiksi, tällaisiin syviin autenttisiin tunteisiin, niin mä uskon, että tämä on niin kuin, vie niin kuin ihmisiä ja mua etenkin ihmisenä tosi paljon eteenpäin. Ja
niistä rajoittavia juttuja pystyy nyt sitten, niistä pystyy päästään irti. 5 minuuttia on täynnä, voisin tästä kokemuksesta vielä mielelläni kertoa, ehkä kerron joskus myöhemmin, mutta joo. Mä kannustan teitä tekemään ja olemaan avoinna niille tuntemuksille ja pääsemään niihin käsiksi. Mutta niitä, mä tosiaan painotan, että niitä on erilaisia tapoja sinne päästä. Ja mulla toimi nyt tää TRE, sano sitä TRE-ksi, eli trauma releasing. Trauma exercise releasing, TRE, releasing exercise. Ei aivotkaan toimi, kuten huomaatte. Mutta mä nyt lopetan. Tää meni nyt tänne 6 minuuttiin, mutta jotenkin tää oli jotenkin vieläkin kehossa on sellainen jotenkin vapautunut ja se on aika voimatonkin olo, koska se on tosi iso voima, mitä se tunne, kun tunteita, niitä suuria pelkoja, niitä tunteita päästään sieltä kehosta, systeemistä pois, niin se on tosi vapauttavaa sellainen, vähän niin kuin se olo olisi niin kuin seksin jälkeen. Niin tää venyy nyt tää video sen takia, että en saa tiivistettyä, mutta joo, toivon, että kaikki sais näitä kokemuksia, koska tää on mahtavaa. Mahtavaa sitten. Ja näistä tuun kertoa enemmän, koska koen, että miksi teen tätä juttusarjaa on juuri tämän takia, että myöskin pääsen näihin itseeni sillä myös hyvin käsikseni sitten. Mutta kiitos, jos jaksoit kuunnella ja jatketaan tunneharjoittelua ja kasvetaan ihmisenä. No niin, moi moi!